Aiheena magneettiset häiriöt. On alueita, jossa televisiokuvaa ei tahdo näkyä, vaikka kaikki on oikein ja antenni on oikein viritetty ja noin poispäin. Ja tähän on vastauksena tällainen juttu, että maan sisällä on magneettisia kenttiä, jotka sekoittaa tämän TV-signaalin. Ja tällaisessa tapauksessa, jos tämä magneettikenttä osuu nyt sitten lähetysaseman ja vastaanottimen välillä, niin siinä tarvitaan sitten joskus jotain erityistoimia, että tämä häiriö voidaan poistaa. Ja mitä tulee tähän magneettisen häiriön esiintymiseen maassamme, niin niitä on eri puolilla Suomea semmoisia kummallisia kohtia, jossa kompassi voi mennä ympäri niin, että hurisee ja ilmansuuntaa ei kompassilla oikein kunnolla saa. Ja tämä on juuri syynä tämä maanalainen tämmöinen geologinen ilmiö, joka sekoittaa tämän kompassin toiminnan. Ja tämä johtuu kallioperän rakenteesta. En nyt tarkkaan sitä nyt muista, mikä kivilaji siinä on erityisesti, vai liittyykö se lainkaan itse kivilajiin, mutta veikkaisin, että siellä on raskaita kivilajeja ja ainakin ympäristössä on tätä graniittia runsaasti, mutta en mä ole siitä nyt aivan varma. Mutta joku tämän tapainen ilmiö on näiden ongelmien taustalla. Ja vaikka maan alla on näitä magneettisia kenttiä, niin tämä ei tarkoita sitä, että sieltä välttämättä löytäisi yhtään mitään niin kuin arvokasta mineraalia. Se vaan sitten on tämmöinen luonnon oikku, että joku paikka on magneettinen ja joku paikka taas ei ole. Että jos kompassi nyt pyörii jossain erämaassa ympäri, niin siihen liittyy kyllä jotain erityistä ja se on saattaa olla juuri tämä edellä kertomani magneettinen ongelma tai tämmöinen geologinen ilmiö, mikä sekoittaa sen kompassin ja sekoittaa myös sitten sen televisiokuvaan. Ja mä en tarkkaan tiedä, vaikuttaako se sitten näihin matkaviestimiin, onko sillä merkitystä siitä asiasta. En tunne, mutta häiriö kun häiriö voi tulla ehkä, niin siinä on yksi selitys.